Nyt vietämme skotlantilaisen James Finlaysonin perustaman tehtaan 200-vuotisjuhlavuotta. Alun perin tehtaassa valmistettiin karstaus- ja kehruukoneita, mutta ne eivät menneet kaupaksi, niin hän alkoi valmistaa puuvilla lankaa. Sitten tuli aika, jolloin hän halusi luopua tehtaasta ja ostajiksi löytyivät pietarilaiset sijoittajat Karl Notbeck ja Jos von Rauch, jotka eivät kuitenkaan itse koskaan tulleet tänne Tampereelle, vaan kutsuivat paikalliseksi johtajaksi saksalaisen vapaaherra Ferdinand von Uhden, joka sitten aloitti hyvin ripeästi täällä toiminnat. Myymisen jälkeen vuonna 1836 alettiin heti tehdä tätä nykyistä kuusvooninkista, joka valmistui jo seuraavana vuonna ja toiminta alkoi 2 vuotta myöhemmin. Kun samanaikaisesti tätä tehdasrakennusta rakennettaessa kaivettiin puutarhakanava eteläpäähän ja myöhemmin myös pohjoispäähän voimanlähteiksi. Alun perin 5-kerroksinen rakennus muutettiin 6-kerroksiseksi niin, että 4. kerroksessa oli raaka-ainevarasto ja 5. ja 3. kerroksessa kehruukoneet ja 2. alimmassa kerroksessa kutomakoneet. Ja 6. kerros otettiin myös käyttöön niin, että siellä alettiin kehrätä paksua puuvillalankaa. Tehtaan loppumisen jälkeen 1995 tästä kuusvooninkisesta tuli taiderakennus ykkönen, oltuaan ensin tehdasrakennus ykkönen. Ja nyt täällä rakennuksessa on monella erilaista toimintaa, muun muassa pohjakerroksessa yrityskylä, 3. kerroksessa galleria Himmelblau. Ja huomattavaa on, että tämä kuusvooninkinen on tämän alueen vanhin säilynyt rakennus.